No niin, tervetuloa, tervetuloa. Hauska nähdä. Joo, terve. Hei, tuloa ja hyvää. Oli iltaa, niin. Todella hauska tavata. Oli niin hauska tulla. Niin, ihan yksityisesti. Raimo. Minä olen naurannut koko päivän tälle tapaukselle. Sä nauroit sille mun vitsille varmasti. En mä nyt tässä laike. Niin tässä on tosiaan mun vaimoni. Tehän ette ole nähnyt vissiin kuin pikku niin, joulussa viime vuonna. Me seurusteltiin silloin vasta niin, Leila. Ja tässä minä on johtajavaimo Raakel. Eeva. Niin. Mulla on, anteeksi, mulla oli nimimuistikin vaan. Kyllä oli kiva tulla. Tosi no, niin. Kiva. Tosiaan me ollaan odotettu tätä kuuta nousevaa tätä kutsua, jos näin saisi. Hieno pikku musta. Se on mielenkiintoisen. Hirveän halvalla Leila osti Bangkokista. Tämä on mistään Bangkokista, tämä on Boutique Françoisista. No kyllä, minä en ole kanssa. Teillä ei varmaan ihan tangolta näin iso koko. Sä ette varmaan teette. Siinä on valtavasti tämä kangasta kallista. Valtavasti on kangasta. Hyvä tuuri löysin tämän ihan kaupasta. Se on hienon näköinen. Miten se kimaltelee tuolla oikein? Se on niin kuin metallia. Niin, se on jotain sellaista. Varmasti vaan arvokas. Hienot käynyt. Kiitos. No. Siellä on kiva, kun pakkanen on laskenut ja tullut tuohon näppöaalle. Joo, justi sanoit, että hyvä, että otettiin täksi. Siellä olisi varmasti jalat kastunut, kun meitä hoikkia ihmisiähän se pakkani hieman koettelee, mutta teillä, miksi teillä pyydevillä, niin eikö se ole aina niin vähän lämmin? Niin kauan, että mulla on huumori, että aina, mulla on pikkusen alkanut tulla kanssa. No eihän se ole mitään häneen verrattuna. No pieni lenkki. Ehkä tämä alkusampanja pikkusen lämmittää sitten. Että ei vaan tuhiki. Enempää. No niin, siis tervetuloa. Hei, varo viiksi. Oi joi, ettei tää paremme tonne äsiälle partaajakulta. Tuollahan me oltiin tossa, tuli tosta viiksikylästä mieleen. Siitähän sullekin varmasti, kun oltiin täällä ulkomaanmatkalla, niin siellä justiin idässä, niin Pattajassa oli sirkus ja siellä oli partainen nainen. Niin joo, sama tyyppi, mutta pikkusen oli pidempi partainen. Ei, oli se paljon pidempi. Joo, sama tyyppi. Hyvin pitkä nainen. Niin siis todella tervetuloa. Oikein mukava, että pääsitte tulemaan. Niin, no se on jo sanottu. Kiitos. Ehkä hiukan paljastaakin jo. Minä olen ajatellut, että hänestä tulisi meidän firman kakkosmies. Ei. Tämä rouvallekin varmaan. Vai onko hän rohkeaa? No joo, kesällä. Siis kesällä. Viimeksi hän oli niin vaalea silloin. Menit sä niinku Matkosen edelle? No kyllä, kyllä ilmeisesti. Vai hän nyt mies sentään suun verrattuna? Niin siis, no, tervetuloa. Joo, tervetuloa. Kiitos. Jos mä saan sanoa tästä oman vähän niinku. Siis jonkun mielipiteen vai minkä? Niin. No mitä sä et sanoa? Nyt oli kauhean kiva tulla. No niin. No, jospa siirrytään tuonne tuota, niin vähän peremmälle. Joo. Olkaa hyvä. Leila, älä viti tehdä tätä mulle. Okei. Mitä? Siis tää on mulle niin tärkeä ymmärrä, että mä oon tulossa firman varatoimitusjohtajaksi yhdessä rykyssä. Tää on raha kysymys. Älä mä rahan takia mä teen. No niin, ystävät, olkaapa hyvä ja käykää pöytään. Pöytään. Keittäjää. Joo, tullaan tosiaan. No. Katkara puhumeri keitto. Kun ajateltiin sillä lailla, että jos Leila istut tuonne noin, niin Raimo ajattelin istua. Ja Raimo tulee niin, tähän minua vastapäätä. Tähän. Minä tupsahdin siihen. No, niin, ei mitään. On niinku mies niin, ja nainen vastaan. Raimo sinne. Kyllä. Joo. Oi, kiitos. Atte. Siis näin istuttua. Minä olen istunut Raimon vieressä niin tämän vuosikausia. Ollaan seurusteltu tosiaan 5 vuotta ennen, että vasta sitten tämä puoli vuotta. Ollaan kovasti oltu naimissa ja seurusteltu, mutta kun tilanne on se, että minä haluaisin yhden rentouttavan illan, nimittäin ne hampaansa haisee niin hirveästi, että se yhden illan olla ilman tätä hajua. Mulla on pikkusen sellaista närästyksen tapasta. Tai no se joo. Ja vaikka mitä. Mutta jos tehdään sillä lailla, että Leila, tule tänne minun paikalle. Voi, minä kiitos. Tulen siihen Raimon viereen. Joo, no sehän on loista ratkaisua. Niin eikö olekin. Joo, anteeksi. Leila tänne. Pikku ruoan. Mulla on tosiaan no, pikkusen niin, sellaista niin, happoa. No niin, tuntuu. No, stressi tai joku tämmöinen. Ei tämä tilanne nyt yhtään parantunut tästä pikemmin päinvastoin. Leila. No niin, jos aloitetaan sitten sopan syönti. Olkaa hyvä. Ihanan näköistä. Kiitos. Nää on nää. Pussikeitot aika halpoja, vai? Ei, tämä ole pussikeittoa. Kyllä minä olen hummerit ja katkaravut käynyt 2 päivää sitten jo hakemaan torilta. 2 päivää sitten? Niin, kyllä. No,
Nehän on kuulkaa vanhoja sitten, jos on... Eihän ne nyt vanhaksi. Sehän muhii hyvä niitä, ihminen. Kyllä, ja niin. Aromit tulevat paremmin esiin kuin keitä. Tää on muhinut, niin. Juu, täällä on... On kauppatorjo täällä. Ai ai, rovan peruukista hihku. Leila. Ei, kyllä se on selleri ja minä maustoin. Herra varmaan tuntee rovan peruukista. Anteeksi, nyt mä en voi olla puuttumatta tähän asiaan. Tiedätkö, tää on Raimi. Miten tärkeä ilta tää on mulle. Mä sanon suoraan, että mä en... Anteeksi. No. Anteeksi, Atte, anteeksi Eeva. Inhottava ihminen. Kuule, siis hei. Et sä taju, miten tärkeä ilta. Sä oot pilannut kaiken. Mä tiedän, että tää on tärkeä ilta. Niin. Enkä mä sä voit pitää kerrankin luukkus niin. Kiinni. Kuule, tämä pelkkihiukset tulee mun kertomuun. Aivan tuot hän on suoraan. Et sä taju, että mä vetän sen kerran. Hiljaisuus! Tää on semmoinen asia. Mä tiedän. Pyydän! Hyvä, mitä pyydän. Minä kerron pienen keventävän jutun tähän, ettei... Anteeksi, mutta tuo on inhottava ihminen. Siinä on Raimo Rauha. Minä olen hiljaa nyt ja kuuntelen niitä ja vitsiä varmaan. Sitä marssilaisvitsiä, kun marssilaisvitsiä. Niin, nyt Atte kulta vitsi sellaisia. No anna nyt Atte. Anna sinä puhutunut tähän meidän asioihin. Voi tämä ole mikään. Yhtä vanha kuin herra. Minä olen kuullut sen jatkuvasti. Atte on hyvä juttu. Istu alas ja pidä sun. Etkä sinä nyt rupea minun miehelleni huutamaan. Pidä sinä pääski. Eeva, kuule hei. Mikä sinä olet arvostelemaan minun keittoa? Nyt noin tosissaan, otan muohon. Nyt kaikki saa sanoa, mitä haluaa ja kaikki sun turhat aineet on poissa. No niin. Raimo, nyt minä sen olen päättänyt. Mitä? Paikka on sinun. Onko? Ai, sinusta on ainesta. Sä olet herkkä. Uskallat itkeäkin. Aiku, ihana. Me tehtiin se. Sä oot mieletön. Mä olisin lyönyt satasen vetoa. Tää on väärä taktiikka, mutta tää oli oikein. Siis Leila on niin taitava. Siis no. Mikä on miehen takana? Mikä on miehen takana? Atte, ootko tosissas? Onks paikka mun? On. Matkonen painuko helvetti, jopa näin. Matkonen painuko helvetti. Onneks olkoon Raimo. Onnea vaan, paljon onnea vaan. Paljon onnea Raimo, paljon onnea vaan. Oh,